aivotutkimushan on tosi semmoinen monipuolinen alue. Aivojen toimintaan ja aivojen rakenteeseen perustuu oikeastaan ihmisen kaikki niin kuin kokemus ja käyttäytyminen ja myös ihmisten välinen vuorovaikutus, havaitseminen, muisti, kaikki mitä voi tulla ihmisen toiminnasta mieleen, niin aivotutkija voi tutkia vähän mitä vaan näitä alueita. Sitten sillä tutkimustiedolla on laajasti merkitystä terveydenhuollossa tai opetuksessa, oppimisen tukemisessa, vaikkapa jossakin viihdeteknologiassa ja hyvin laajasti eri alueilla. Aivoissa mitataan signaalia erilaisilla aivotutkimusmenetelmillä ja ne pystyy niin kuin ihan millisekunnin tarkasti, ajallisesti ja sitten taas millimetrin tarkkuudella paikallisesti tuottamaan sitä mittausdataa. Siinä joku puhutaan aivosignaalin käsittelystä, niin huomaa, että se on vähän niin kuin mikä tahansa muu signaali, mitä maailmasta voi mitata, niin siihen tarvitaan just teknistä osaamista ja ohjelmistoja, ympäristöjä ja mielellään sitten koko aika, kun tämä aineiston määrä kasvaa, niin tällaisia automatisoituja tapoja löytää sieltä jotakin olennaista. Aivojen toimintahäiriöt on hyvin monen sairauden taustalla. Et ihan niin kuin tämmöiset muistisairaudet vaikka, tai sitten kehitykseen liittyvät ongelmat, lukemisvaikeus, tarkkaavuusongelmat on tällaisia aivotoiminnan häiriöihin liittyviä tiloja. Aivokuvantamismenetelmillä pystytään ja pyritään selvittämään koko aika tarkemmin myös tämmöisiä toimintahäiriöitä, tunnistamaan, että missä spesifisti on se ongelma ja miten sitä voitaisiin parhaiten auttaa. Niin tässä on nimenomaan sillä teknisellä osaamisella jatkuvasti tarvetta. Aivotutkimuksen ja aivokuvantamisen kentässä on hirveän monipuolinen joukko erilaisilla taustoilla olevia ihmisiä, mutta kyllä semmoinen hyvin tyypillinen polku nykypäivänä on nimenomaan diplomi-insinöörikoulutuksen kautta, tekniikan koulutuksen kautta. Ja siinä on sitten hyvä ohessa opiskella psykologiaa tai neurotiedettä, joka sitten auttaa ymmärtämään niitä sisältöjä, mitä ilmiöitä siellä tutkitaan.